Hei! Tervetuloa naaman vääntelyyn. Tällä kertaa teemme sarjan erikoisia ilmeitä. Seuraa esimerkkiäni. Laita suusi irvistysasentoon. Laita kulmakarvasi mahdollisimman ylös. Laita silmäsi kieroon ja laita vielä käsiavusteisesti poskesi levälleen. Tämä on perinteinen irvailuilme. Seuraavaksi teemme vielä tuiman katseen. Laita kulmakarvasi kurttuasentoon. Ja varoituksen sana, tästä aiheutuu erilaisia ryppyjä, joten tätä ilmettä kannattaa välttää. Minulla on jo käynyt pieni ongelma. Mutta kurttuasentoon ja sitten paljasta ylähampaat ja laita alahuuli hampaiden alle. Ja vielä kipristä nenä mahdollisimman alas ja auki. Aina on paras, jos pystyt hiukan kipristelemään poskea niin, että se liikkuu. Oikein hyvä suoritus. Ensi kerralla teemmekin sitten hymyn. Tässä oli kaikki tältä erää. Oikein hyvää naaman vääntelyä.